Good morning everyone, hyvää huomenta ja tervetuloa tähän Jumalan palvelukseen. Minä tulin tuolta rajan takaa, niin kuin hyvin tiedätte, ja hyvin pääsin perille. Tänään on reformaation sunnuntai, Reformation Sunday we have today, and that's why I wear this red stola. And it talks about, of course, the Reformation a long time ago. Ja me aloitamme tämän palvelun, tai jatkamme tätä palvelusta ottamalla ja veisaamalla Lutherin taisteluvirren Jumala ompi linnamme. Numero 170 suomalaisessa virsikirjassa, Finnish Hymn 107.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen, aamen, aamen. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Rakkaat ystävät, avatkaamme sydämemme kaikki tietävälle Jumalalle ja nöyrästi tunnustakaamme hänelle syntimme, anoen anteeksi antamusta Herramme Jeesuksen Kristuksen nimeen. Taivaallinen Isä, sain kasteen sinun lapseksesi. Sinä siirsit minut pimeydestä valoon, kadotuksen alta taivaan perilliseksi. En ole kuitenkaan elänyt niin kuin lapsellesi sopii. En ole kuunnellut ääntäsi, enkä totellut tahtoasi. Jumala, armahda minua, poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Pese minut puhtaaksi ja anna kaikki syntini anteeksi. Kaikkivaltias armollinen Jumala on suuressa laupeudessaan armahtanut meitä poikansa Jeesuksen Kristuksen tähden. Hän antaa meille synnit anteeksi ja lahjoittaa elämän ja autuuden. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Amen. Me veisaamme kiitosvirren 908, Finnish hymn number 908. On yksi nimi ylitse
Me hiljennymme rukoukseen. Let us pray. Almighty God, gracious Lord, we thank you that your Holy Spirit renews the church in every age. Pour out your Holy Spirit on your faithful people. Keep them steadfast in your word. Protect and comfort them in times of trial. Defend them against all enemies of gospel, and bestow on the church your saving peace through Jesus Christ, our Savior and Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, now and forever. Pyhä kaikkivaltias Jumala, sinä olet väkevyytemme ja voimamme. Anna meidän luottavaisesti jättäytyä sinun lupaustesi varaan. Herätä sydämessämme uskoa ja rohkaise mielemme taistelussa pahan valtaa vastaan. Tätä me pyydämme poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. The first lesson today, I understand that it's Tuesday who is going to read that one. So Tuesday, are you ready? There somewhere in the, I think so you are. Jeremiah chapter 31, 31 through 34. The days are surely coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and the house of Judah. It will not be like the covenant that I made with their ancestors when I took them by the hand to bring them out of the land of Egypt, a covenant that they broke, though I was their husband, says the Lord. But this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. I will put my law within them. I will write it on their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. No longer shall they teach one another or say to each other, Know the Lord, for they shall know the Lord, for they shall all know me, from the least of them to the greatest, says the Lord. For I will forgive their iniquity and remember their sin no more. I am the bread of life. You who come to me shall not hunger, and who believe in me shall not thirst. No one can come to me unless the Father beckons, and I will raise you up, and I will raise you up, and I will raise you up on the last day. The bread that I will give is my flesh for the life of the world. And if you eat of this bread, you shall live forever. You shall live forever. And I will raise you up, and I will raise you up, and I will raise you up on the last day. I am the resurrection. I
Luen suomeksi 3. roomalaiskirjeestä jakeet 19-28. Me tiedämme, että lain sanat kohdistuvat niihin, joilla on laki. Näin ei kukaan voi väittää vastaan, vaan koko maailma joutuu Jumalan tuomion alaiseksi. Eihän yksikään ihminen tule Jumalan edessä vanhurskaaksi lain käskyjä noudattamalla. Lain tehtävänä on opettaa tuntemaan, mitä synti on. Nyt Jumala on kuitenkin laista riippumatta tuonut ilmi vanhurskautensa, josta laki ja profeetat todistavat. Tämä Jumalan vanhurskaus tulee uskosta Jeesuksen Kristukseen, ja sen saavat omakseen kaikki, jotka uskovat. Kaikki ovat samassa asemassa. Sillä kaikki ovat tehneet syntiä ja ovat vailla Jumalan kirkkautta, mutta saavat hänen armostaan lahjaksi vanhurskauden, koska Kristus Jeesus on lunastanut heidät vapaiksi. Hänet Jumala on asettanut sovitusuhriksi. Hänen verensä tuo sovituksen uskossa vastaan otettavaksi. Näin Jumala on osoittanut vanhurskautensa. Pitkämielisyydessään hän jätti menneen ajan synnit rankaisematta. Mutta nyt meidän aikanamme hän osoittaa vanhurskautensa. Hän on itse vanhurskaus. Tekee vanhurskaaksi sen, joka uskoo Jeesukseen. Onko siis syytä kerskailuun? Siltä on pohja pudonnut pois. Mikä laki on saanut tämän aikaan? Sekö, joka vaatii tekoja? Ei, vaan uskonlaki. Katsomme siis, että ihminen tulee vanhurskaaksi, kun hän uskoo ilman lain vaatimia tekoja. We will sing English hymn 233, Thy Strong Word, from the Green Hymnal.
strong word bespeaks us righteous, right with thine own holiness. Glorious now we press toward glory, and our lives our hopes confess. Alleluia, alleluia, praise to thee who like us send. Alleluia, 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 without end. From the cross thy wisdom shining bringeth forth in conquering night. From the cross forever beameth all thy bright redeeming light. Alleluia, alleluia, praise to thee who like us send. Alleluia, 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 without end. What a powerful hymn. It's great to be with you here. I still recognize most of you, and probably you can recognize me too. Well, it's a long time I have been here. Can't remember exactly. It was last year, probably. So I will speak first in Finnish, and then I will say something in English too. Completely different things. But let's start with the gospel. You can follow the gospel in English. It's printed on your folder. So we will stand and listen to today's gospel according to St. John. Totuus vapauttaa. Niin Jeesus sanoi niille juutalaisille, jotka olivat alkaneet luottaa häneen. Jos pidätte kiinni minun sanoistani, olette todella minun oppilaitani. Silloin opitte tuntemaan totuuden ja totuus vapauttaa teidät. Kuulijat sanoivat, me olemme Abrahamin jälkeläisiä, emmekä ole koskaan olleet kenenkään orjia. Mitä tarkoit sanoessasi, että meistä tulee vapaita? Jeesus vastasi, minä vakuutan teille, jokainen syntiä tekevä on synnin orja. Orja ei kuitenkaan pysy talossa ikuisesti, mutta poika pysyy. Jos poika vapauttaa teidät, teistä tulee aidosti vapaita. Gospel of the Lord. Please be seated. Kesä-heinäkuussa olin tuolla Itä-Kanadassa. Siellä on sellainen raamattuleiri kuin Hannajärvi, Hanna Lake. Ja minut oli kutsuttu sinne kesäpapiksi. Mä oikeastaan elin niin kuin luostarissa, kun siellä ei ollut ketään muuta. Siellä oli talonmies, mutta hän teki omia asioitaan. Ja mä olin siellä ja 2 kertaa viikossa oli tilaisuus keskiviikkona englanninkielinen ja torstaina suomenkielinen. Mutta muuten mä olin siellä yksikseen ja omissa ruuissa ja vaimo vähän pelkäsi, että saakohan se tarpeeksi ruokaa. No kuitenkin, kun siellä pidettiin näitä tilaisuuksia, niin yhdessä tilaisuudessa luin tällaisen raamatun kohdan Jeremian kirjasta,
voiko nuubialainen muuttaa ihonsa väriä tai pantteritäpliä. Ja sitten kysyin siltä väeltä, joka sinne oli kokoontunut, niin oli suunnilleen tämän verran, kun meitä on täällä vähän enempi ehkä, että mainitkaa asioita, mitä ihminen ei voi valita. Voisin kysyä teiltä samaa. Niin sieltä, mitä ihminen ei voi valita. Mehän ajattelemme, puhumme, että ihmisellä on suuri vapaus, mutta on asioita, joita ihminen ei voi valita. Niin sieltä joku pamautti heti, että sukulaisia ei voi valita. No minä olin vähän hämmästynyt, koska mä en ole olettanut semmoista vastausta, että joku sanoo, että ei sukulaisia voi valita. Mutta tottahan se on. Sukulaiset ovat niitä, ketä ne ovat, eikä niitä voi valita. Ja useimmat meistä olemme iloisia, että meillä on niitä sukulaisia. Mutta suomeksi on sellainenkin sanonta, että suku on pahin. Ei kaikkien mielestä sukulaiset ole kaikkein parhaita. Ne voi olla hankalia. Ja ne voi olla hankalia senkin takia, kun ne tuntee meidät. No joo. Sitten kun olin sitä sisäisestä naurustani selvinnyt, niin kysyin lisää, että mitä on asioita, joita me emme voi valita elämässä. Ja niitähän on paljon. Me emme voi valita sitä, missä me olemme syntyneet. Ketkä ovat meidän vanhempamme? Mikä maa se on, mistä me olemme tulleet? Milloin me olemme syntyneet? Yhden kerran olimme vaimon kanssa liikkeellä ja vaimo oli terapiassa. Te tiedätte se terapia, kun mennään vaatekauppaan. Sillä on oma nimensä. No retail-terapia. No hän oli semmoista suorittamassa ja minä olin siitä jo saanut oman annokseni, en mä enää tarvinnut lisää. Niin mä istuin siinä Kokkolassa Sydeniuksen ostoskeskuksen aulassa ja olin omissa oloissani ja kuuntelin musiikkia, mitä sieltä niin kuin ostoskeskuksessa tiedätte, sitä musiikkia tulee. Ja mulla oli ihan hyvä olla ja vaimo oli siellä vaatekaupassa. Ei mitään hätää. No sieltä tuli sitten yksi laulu, jota en ollut ennen kuullut. Ja siinä oli tällaiset sanat, kertosää, jotkut tämmöiset, että kuka sen päätti, että meidän piti syntyä tähän aikaan, tähän maailmaan. Mä yritin netistä etsiä sitä laulua, en mä löytänyt. Mutta kuka sen päätti, että meidän piti syntyä tähän aikaan, tähän maailmaan? No me tiedämme vastauksia, että en ainakaan minä. Eli sekin on asia, joka ei ole meidän hallinnassa. Emme me voi sitä muuttaa. Me synnyimme silloin, kun synnyimme. Ja tässä me olemme. Ja se ei ollut meidän valinta. No vielä erilaisia asioita, mitä ei voi valita tai muuttaa. Jos otan itseni esimerkiksi, niin minä olen tämän mittainen kuin olen, ja mä olen ihan tyytyväinen, mutta mä en voi sitä muuttaa. Siis pituussuunnassa se mitta on suunnilleen tämä. Vähän mennyt alaspäin, kun ikää tulee lisää, niin kuin tiedät. Vähän kutistuu. Mutta tietenkin leveyssuunnassa on periaatteessa mahdollisuus muuttaa. Ainakin me ajattelemme niin. Ja minä olen onnistunut siinä, paitsi että se on mennyt väärään suuntaan. Se ei ole toiminut sillä lailla, kun mä ehkä olisin ajatellut. Eli siinäkin ainakin tässä pituussuunnassa on kysymys siitä, että minä en voi muuttaa tällaisia asioita. Ja niitä on vielä monenlaisia muita. Avioli olen joskus kertonut, kun nuori pari menee naimisiin. En mä enää haluaisi vihkimisiä pitää.
No ihan tarpeeksi niitä pitänyt, mutta kun nuori pari menee naimisiin, niin oletan, että sulhasella, eli siis miehellä saattaa olla sellainen toivomus, niin kuin eräässä suomalaisessa iskelmässä sanotaan, koskaan et muuttua saa. Koskaan et muuttua saa. Mutta kun vuosia menee eteenpäin, eikä montakaan vuotta tarvitse mennä eteenpäin, niin hääpuku ei enää mahdu päälle. Eli jonkunlaista muutosta tapahtuu. Kun taas nainen saattaa ajatella, siis morsia saattaa ajatella sulhasesta, että kyllähän siinä pikkuvikoja on. Mutta hän ei sano, nainen on viisas, nainen ei sano. Mutta se ajattelee mielessään, että kyllä mä ne fiksaan. Ja sitten kun vuosia menee eteenpäin, niin hän saattaa joutua huomaamaan, että ei se niin helppoa ollutkaan. Se fiksaaminen, se ihmisen muuttaminen ei tapahdukaan niin kuin me usein ajattelemme. Voiko nuupialainen muuttaa ihonsa väriä tai pantteritäpliä? Ja vastaus, kun mitä Jeremia kysyy, on siihen, että ei voi. Ja joskus me yritämme pakolla muuttaa toista ihmistä sellaiseksi kuin me haluaisimme. Ja meillä vanhempina isinä ja äiteinä voi olla tällainen vaara, että me haluaisimme lapsistamme sellaisia kuin me ajattelemme, että heidän pitäisi olla. Ja se ei aina onnistu. Voiko nuupialainen muuttaa ihonsa väriä tai pantteritäpliä? On olemassa siis asioita, joita me emme voi muuttaa, vaikka haluaisi. Toinen näkökulma siihen on, että me yritämme hallita asioita. Suomessa kesällä käydessämme kuulin radiosta sellaisen ohjelman, jossa eräs uuden kirjan kirjoittaja Tiina Raevaara puhui kirjastaan Kuolemattomuuden lyhyt historia. Ja hän siinä mainitsi tällaisen henkilön kuin Michael Mosley, joka on englantilainen terveyskuru, psykiatri, televisio- ja radiojulkis, joka kirjoitti useita kirjoja, loi oman ruokavalion. Hänen kirjojaan on muun muassa The Fast 800, Just One Thing, eli tämmöistä. Ja hän kesällä katosi Kreikassa. Hän oli syntynyt Intiassa 1957. Ja hän lähti siellä Kreikassa kävelyretkelle, eikä tullut takaisin. Ja hänet löydettiin kuolleena kesäkuun 5. päivä 24. Hän yritti opettaa ihmisiä hallitsemaan elämäänsä. Ja kuitenkin kuolema korjasi hänet tällaisen terveyskurun. Se ei onnistu. Tai se onnistuu tiettyyn määrään asti. Me emme voi syyttää toista ihmistä asioista, joita hän ei voi muuttaa. Me emme voi hallita. Voi kaikkea. Voiko nuupialainen muuttaa ihonsa väriä? Todennäköisesti jokainen tunnette tämän tyyneysrukouksen nimellä tunnetun rukouksen, joka pannaan yleensä teologi Reinhold Niebuhrin nimiin. Ja tällainen on tuo lyhennetty tyyneysrukous. Jumala suokoon minulle tyyneyttä hyväksyä asiat, joita en voi muuttaa. Rohkeutta muuttaa, mitkä voi.
ja viisautta erottaa nämä asiat toisistaan. So this is the serenity prayer. God, grant me the serenity to accept the things I cannot change. Courage to change the things I can. And wisdom to know the difference. Eli se viesti on tämä. Oppia hyväksymään asiat toisissa ja itsessämme, jota ei voi muuttaa, jota ei voi hallita. Mutta muuttaa niitä asioita, jotka voi. Ja tehdä työtä niiden eteen, sellaisten asioiden eteen. So I'll say a few words in English about today's lesson. What Tuesday read for us from book of Jeremiah. Where is it? The days are surely coming, says the Lord, when I make a new covenant with the house of Israel and the house of Judah. It will not be like the covenant I made with them, their ancestors, when I took them by hand to bring them out of the land of Egypt. The covenant that they broke. I don't know what happened. So I was their husband, says the Lord. So already Jeremiah realized what is to be human being. We are not fulfilling the expectations what God has given to us. So here we have promise that one day God will put God's law within us. And God will write it on our hearts. And God will be their God, and they shall be my people. No longer shall they teach one another or say to each other, know the Lord. So that's the vision, that's the dream God has about us and human race. This has been said a long time ago, and we are not there yet. I don't think so. If we are looking at the world around of us, it makes me at least sad. I would like to see the world, better world, where all of us are willing to live with one another in peace. But it seems to be very far away. When I was young, we were hoping, or younger, we were hoping that there will be peace. That's what we were looking for and asking for. And now we realize that we are not there yet. We are still fighting against one another. We try to change other people to be the way we think they should be. But this vision Jeremiah has in this lesson is that one day, it's God's promise, one day that will happen when God puts God's will in our hearts and creates better world. We are invited to be part of that world already right now. Well, one interesting thing in my opinion is that I don't know if you have realized that in the Old Testament, the relationship between God and human beings is expressed the way that God is our husband, says the Lord. So it's in the Finnish translation, it's not there.
In Finnish translation it says, sen liiton he rikkoivat, vaikka minä olin ottanut heidät omakseen. But the English translation is closer to the original text. And here it says, a covenant that they broke, though I was their husband, says the Lord. So when the Old Testament, it is talking about adultery, it is almost always about the relationship between people and God. So that's the adultery. People are said to God, I don't care about you. You are too difficult to me. I do whatever I want. So again and again, when you read the Old Testament, that when you see expression, it is about this relationship which has been broken by God's people, like here it says. The covenant that they broke, that's what God is saying. And that's the call which comes to us again and again. God is calling us back to that relationship, the relationship with Him. It was long years ago. What's the name of the book I was reading? It was about anger towards God, complaining to God. And in that book, it was saying that we should be ready to be angry to God. It's okay to disagree with God. It doesn't break God. And sometimes we need it. We need it to be honest to ourselves, and we need it to be honest to God. I disagree. I don't agree with you. I don't understand you, what you are saying. And if we are reading the book of Job, or Job, how do you pronounce it anyhow? You can see that it comes up there again and again. So when we are living our life, it's okay to disagree with God. It is okay not to understand everything what's happening in our life. And it is okay to complain. God can take it. But sometimes we think that God cannot. And we try to keep that inside of us. And it's not healthy. We need therapy with God, not that retail therapy, but well, sometimes we need that too. Well, I guess some more than others. But we need therapy in our relationship with God. When we open our hearts and tell God how I feel. God can take it and be with us in all our troubles, because God is our husband or partner, or whichever word we want to use. God wants to be close to us in our life. Let us confess our Christian faith. Let's stand and confess that in Apostles' Creed. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme,
joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi 3. päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Amen. Please be seated. Me hiljennymme rukoukseen. Let us pray. I had it somewhere here. Jumala taivaallinen Isämme, me olemme edessäsi tyhjin käsin ja avoimin mieli. Olet luvannut kuulla kaikkia, jotka huutavat sinua avuksi. Me uskomme, että kuulet myös meitä. Katso maailman puoleen, joka kaipaa rauhaa. Armahda maailmaasi, armahda meitä. Me muistamme edessäsi erityisesti pakolaisia ja kodittomia, jotka ovat turvattomina sodan jaloissa. Taivuta kansat sovintoon keskenään. Ohjaa vallankäyttäjiä rakentamaan rauhaa ja yhteisymmärrystä. Siunaa läsnäolollasi niitä, jotka elävät yksin. Ole lähellä sairaita ja kärsiviä, vanhuksia ja kuolevia. Sulje huolenpitoosi yksinäiset, joilla ei ole läheisiä tai jotka ovat unohdettuja. Hoida armollasi kotejamme ja perheitämme. Pyhä Jumala, sinulle me tuomme kiitoksemme. Sinä olet meidät luonut ja sinun me olemme. Kiitämme siitä, että armosi kestää eikä uskollisuutesi horju. Auta meitä pysymään uskollisina sinulle ja toteuttamaan tahtoasi jokapäiväisessä elämässämme. Anna matkallemme autuas loppu ja ota meidät luoksesi. Amen. Me käymme valmistelemaan ehtoollista. We prepare for communion. Taivaallinen Isä, kaikkien luoja, me muistamme kiitollisina, mitä olet tehnyt puolestamme. Sinä lähetit poikasi pelastamaan maailmaa. Hän tuli ihmiseksi, oli yksi meistä, mutta ilman syntiä. Hän täytti tahtosi kaikessa ja suostui kärsimykseen ja kuolemaan, lunastaakseen meidät vapaiksi. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, kun
jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka teidän puolestanne annetaan. Tehkää se minun muistokseen. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kun te siitä juotte, tehkää se minun muistokseen. Armollinen Jumala, me tahdomme täyttää tämän käskyn ja viettää pyhää ehtoollista poikasi muistoksi. Ja niin julistaa hänen kuolemaansa, kunnes hän tulee. Me rukoilemme sinua, lähetä pyhä henkesi, niin että luotamme lupaukseen syntien anteeksi antamuksesta. Ja otamme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren pelastuksekseen. Kunnes kerran saamme kohdata hänet valtakunnassaan. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikki valtia sisään, pyhän hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus, aina ja ikuisesti. Let us pray together using the Lord's Prayer, Isä meidän rukousta. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Maria, tuletko sä auttamaan? So you can come to middle aisle and let's see how do we do. So please, olkaa hyvä. Harjoittaa.
Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis ja veri, teidän edestänne annettu ja vuodatettu, teidän syntienne anteeksi antamiseksi. Kätkeköön teidän ruumiinne, sielunne ja henkenne iankaikkiseen elämään. Me veisaamme virren Shine Jesus Shine from Blue Hymn Book 651. Englanninkielinen virsi Shine Jesus Shine. Shine, Jesus, shine, fill this land with the Father's glory. Place here in place, set our hearts on fire. Flow, river, flow, flood the nations with love and mercy. Send forth your word, Lord, and let there be light. Lord, the light of your life is shining in the midst of the darkness, shining. Jesus, light of the world, shine upon us. Set us free by the truth you now bring us. Shine on me. Shine on me. Shine, Jesus, shine. Fill this land with the
Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleen ja antakoon teille rauha. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Go in peace, serve the Lord. There are some announcements. Yeah, a couple of announcements. One is that next Sunday is All Saints' Day. So we ask everyone who would like to remember their family members, loved ones who have passed on, to send pictures, preferably to Maria, so that she can put together the collage that we typically have for All Saints. We'd also like to remind everybody that next Sunday will also be the time change. So make sure to be on time, on the right time for the service. And the final announcement is to those who are present in person. Because of the water damage, we need to redo the carpet in the narthex, and there are some carpet samples out next to the entrance. So if you do want to offer your opinion on the carpet pick, please take a look and let me know, either here by email or whatever you want. Maria's email address for the send pictures? Yes, maybe I'll put that in the chat. Okay. And then also, if you send it to Ilka or Finnish Lutheran Church, it can be forwarded to me. Yeah. So any email address you have for the church. Thank you. Rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten. Kiitos kun tulitte. Thank you for coming, and it was good to see all of you.